Moikka! Mä kerron sulle nyt 3 tärkeitä vinkkiä, että miten säkin voit taklata esteet pois sun mindfulness-polultas, niin että onnistut ottaa mindfulnessin säännölliseksi osaksi omaa arkeasi. Mä oon pohtinut, että miksi moni ei pääse käyntiin mindfulnessin kanssa, ja miksi itsekin löysin mindfulnessin hyödyt vasta muutama vuosi sitten, vaikka olin ekan kerran kokeillut mindfulness-harjoituksia jo yli 10 vuotta sitten. Mindfulnessin monet hyödyt onkin ehkä sulla jo tiedossa, ja oot saattanut miettiä, että haluaisit oppia mindfulnessia ja saada sitä kautta rauhaa ja levollisuutta arkeesi. Ehkä oot jo kokeillutkin jotain mindfulness-harjoituksia, mutta jostain syystä ne ei ole jäänyt vakiintuneeksi osaksi sun arkea. Tavallisia esteitä mindfulness-polun etenemisen varrella voi olla arjen kiireiset aikataulut, omat pinttyneet tavat tehdä asiat aina samalla tavalla, liialliset suorituspaineet ja yleensäkin elämän suorittaminen niin kuin automaattiohjauksella. Monille aloitteleville ensimmäisten askelten ottaminen mindfulnessin maailmaan voi tuntua haastavalta. Näin oli mullakin aikanaan. Tällä videolla mä kerron sulle 3 vinkkiä, miten säkin voit oikeasti päästä käyntiin mindfulness-harjoituksissa ja välttää suorittamisen ansan. Ensimmäinen vinkki on, että hyväksy ajatukset ja ole lempeä itsellesi. Moni luulee, että mindfulnessissa on kyse pään tyhjentämisestä kaikista ajatuksista. Ja sitten kun se ei onnistukaan, niin petytään ja ajatellaan, että en mä osaa tätä tai ei tämä mindfulness toimi mulla. Mindfulnessissa ei kuitenkaan ole tarkoitus tyhjätä päätä ajatuksista, koska se on mahdotonta. Meidän ajatukset tulee ja menee. Mitä enemmän sä yrität kamppailla niitä ajatuksia vastaan, niin sitä enemmän niitä yleensä putkahtaa sinne sun mieleen. Tärkeää on siis oppia hyväksymään ne ajatukset tuomitsematta ja sitten siirtää huomio takaisin nykyhetkeen. Tähän mindfulness tarjoaa ihan mahtavia työkaluja. Mindfulness ei ole suorittamista, vaan pikemminkin itsensä kuuntelemista ja hyväksymistä. Muista, että mindfulness-harjoituksissa ei voi epäonnistua tai onnistua, vaan tarkoituksena on vain pysähtyä havainnoimaan tätä hetkeä. Oo siis lempeä, äläkä tuomitse itseäsi, kun huomaat ajatusten vaeltelevan. Itse asiassa mielen harhailun huomaaminen on yksi tärkeä taito, joka mindfulnessin avulla kehittyy. Mitä useammin sä löydät sun mielen harhailemasta ja palautat sen takaisin nykyhetkeen, niin sitä enemmän keskittymiseen ja läsnäoloon vaikuttavat yhteydet sun aivoissa vahvistuu. Toinen vinkki on säännöllisyys ja pienet askeleet. Aloita tarpeeksi pienin askelin. Mindfulness ei vaadi sulta pitkiä istuntoja tai syvällistä meditaatiota. Sä voit aluksi varata ihan vaan muutaman minuutin sun päivistä pysähtymiseen ja omien ajatusten ja tuntemusten havainnoimiseen. Kun sä aloitat tarpeeksi pienin askelin, on todennäköisempää, että sä onnistut vakiinnuttamaan mindfulnessin osaksi sun arkielämää. Säännöllisyys on tosi tärkeä avain uusien tapojen juurruttamiseen. Yritä siis tehdä harjoituksista tapa ja varaa niille aikaa mielellään päivittäin tai ainakin useamman kerran viikossa. Jo 5-10 minuuttia kerrallaan riittää hyvin. On monenlaisia eri mindfulness-harjoituksia, kuten hengitysharjoitukset, kehotietoisuus ja vaikka kävelymeditaatiot. Kokeile avoimin mielin erilaisia harjoituksia ja löydä niistä sitten sulle kaikkein sopivimmat. 3. vinkki on, että ole läsnä arjessasi. Mindfulness ei rajoitu vaan meditaatiohetkiin, vaan sä voit ottaa sen käyttöön ihan tavallisissa arjen touhuissa. Opettele siis olemaan läsnä, kun syöt, kävelet työmatkaa, juttelet jonkun kanssa ja niin edelleen. Ja totta kai hevosihmiset, kun meet sinne tallille, niin myös siellä hevosen kanssa toimiessasi sulla on mahtavia tilaisuuksia opetella olemaan läsnä tässä hetkessä. Toivottavasti nämä 3 vinkkiä madaltaa sun kynnystä aloittaa mindfulness-harjoittelu.
Muista, että mindfulness on prosessi eikä päämäärä. Äläkä anna suorituspaineiden estää sua aloittamasta. Itselleni tärkeä oivallus oli se, että mindfulness-harjoittelulla ei tavoitella mitään tiettyä olotilaa. Eli ei esimerkiksi pyritä rentoutumiseen tai mihinkään muuhunkaan erityiseen olotilaan, vaan kukin mindfulness-harjoitus on just sellainen kuin se sillä hetkellä sattuu olemaan. Tämä vähensi suorituspaineita huomattavasti ja myös sitä pettymystä siitä, että olisi pitänyt tulla joku tietynlainen olo niistä harjoituksista. Ajan mittaan säännöllisen mindfulness-harjoittelun hyödyt alkaa sitten näkymään siinä ihan tavallisessa arjessa. Itse olen huomannut säännöllisen harjoittelun auttavan esimerkiksi omien tunteiden tunnistamiseen ja hyväksymiseen ja siihen, että stressaavissakin tilanteissa pystyn paremmin pysymään rauhallisena ja toimintakykyisenä. Mä uskon vahvasti, että mindfulness voi tuoda rauhaa ja tasapainoa myös sun elämään, kunhan otat ensimmäiset askeleet ja lähdet rohkeasti kokeilemaan erilaisia harjoituksia. Muista, että mindfulness ei ole mitään ihmeellistä, vaan taito, joka meillä jokaisella on olemassa. Jos sä haluat saada kädestä pitäen ohjausta mindfulness-harjoitteluun ja vielä hevosen kanssa, niin suosittelen ehdottomasti tutustumaan meidän verkkokurssiin Mindfulness-taitoja hevosihmiselle. Se on 8 viikon kattava kurssi, joka johdattaa sut näihin harjoituksiin ja nimenomaan tsemppaa siihen säännöllisyyteen. Ja näin sä saat sitten otettua näitä mindfulness-hetkiä ihan oikeasti sinne omaan elämään. Kiitos kun katsoit tämän videon. Moikka!